Riikka Leppänen ja mä oon Fipsillä yritysvastuuasiantuntijana. Ja tänään meillä on aiheena yritysaktivismi, mikä on nyt todella kiinnostava ja ajankohtainen aihe, ja tämä tilaisuuskin meni aivan heti paikalla täyteen, ja me ollaan vähän kasvatettu tätä tilaisuuden kokoa niin, että te kaikki pääsitte mukaan. Ja tiedoksi tässä vaiheessa, että tämä tilaisuus tallennetaan tai kuvataan, niin nämä puheenvuorot kuvataan, ja tämä tallenne tulee olemaan sitten jaossa teille kaikille ja myös teidän kollegoille. Tämän tilaisuuden jälkeen myös nämä tilaisuusmateriaalit tullaan jakamaan. Mutta tämä tilaisuus toteutetaan yhteistyössä Ellun kanojen kanssa, ja tätä on tuettu myös ulkoministeriön tuella. Mutta ennen kuin mennään itse asiaan, niin mä halusin sanoa pari sanaa Fipsistä. Täällä on nyt monta sellaista ihmistä, ketkä on mulle vielä uusia, eli hauska tavata teitäkin. Mutta Fips on tosiaan Suomen johtava yritysvastuuverkosto. Meillä on yli 300 organisaatiojäsentä, joista suurin osa on suuria yrityksiä, mutta sen lisäksi meillä on myös pienempiä yrityksiä, kansalaisjärjestöjä, yliopistoja ja muita tahoja, ketkä Suomessa edistää kestävää liiketoimintaa. Käytännössä me tarjotaan käytännön työkaluja, tapahtumia, opintomatkoja, tutkimuksia ja uutis- ja tietopalveluita meidän jäsenten käyttöön. Ja tarjotaan näin ollen verkostoitumisia, maineenrakennus ja tällaista ihan niin kuin osaamisen kehittämistä ja sitä, että meidän jäsenet pysyvät ajan tasalla yritysvastuun uusista trendeistä. Ja ensi vuonna meillä on meidän jäsenten toiveesta tulossa vähän uudistuksia meidän jäsenyyksiin, joista keskeisimpänä on tuo meidän uusi Pro-palvelu, mikä ensi vuonna lanseerataan. Ja sitä kautta me voidaan tarjota vielä räätälöidympää palvelua meidän jäsenille, pienryhmätilaisuuksia ja sen tyyppisiä, missä päästään vielä syvemmälle siihen yritysvastuun kehittämisen konkretiaan. Mutta sen lisäksi meillä on myös tämä peruspalvelu niin kuin ennenkin, ja sitä kautta saa ajankohtaista yritysvastuutietoa, verkostoitumistilaisuuksia ja sen tyyppistä palvelua. Ja ensi vuodesta vielä meillä on nyt ensimmäistä kertaa vielä strategisemmin kuin aiemmin valittu tällaisia partnereita, ketkä on kaikki oman alansa huippuja yritysvastuun eri puolilta. Ja he tulevat nyt ensi vuonna tuottamaan sisältöä meidän kanssa näihin meidän tilaisuuksiin ja valmennuksiin ja muihin jäsenpalveluihin. Sitten mä halusin vielä muistuttaa teitä Fipsin jäsenkirjeestä, joka on kaikille jäsenille avoin palvelu, eli paitsi teille, niin teidän kollegoille, ja toivottavasti tämä linkki kiertää teillä organisaatioissa. Ja nyt meillä on myös ensimmäistä kertaa tämmöinen kaikille avoin uutiskirje, eli sitä voi vinkata myös niille kollegoille ja tutuille, ketkä ei ole Fipsin jäseniä. Ja nämä kaikki saa tilattua meidän verkkosivuilta. Meillä on myös uudet verkkosivut, eli toivottavasti käytte sielläkin. Mutta sitten tähän päivän aiheeseen. Eli tosiaan tämä yritysaktivismi on sellainen aihe, mikä on nyt nostanut päätään tässä viimeisen ehkä parin vuoden aikana oikein kovasti. Ja niin kuin aina kaikki uudet aiheet, niin myös tässä se määritelmä on vielä ehkä hakee vähän muotoa, ja se mistä puhutaan, niin riippuu aina vähän siitä, että kuka puhuu ja kuka tulkitsee. Mutta yleisesti ottaen voidaan sanoa, että se niin kuin lähtökohta on ainakin jossain määrin sidottu yritysvastuuseen, mikä varmasti täällä oleville on ihan tuttua kauraa, eli se, että yrityksen ydinfunktiot olisi vastuullisempia ja eettisempiä, ja se, että se yrityksen vaikutus yhteiskuntaan ja ihmisiin ja ympäristöihin olisi mieluummin positiivinen kuin negatiivinen. Mutta sitten sen lisäksi on inklusiivinen markkinointi. Ja tämä on sellainen asia, mistä Fips piti tilaisuuden tuossa helmikuussa. Ja sen tilaisuuden tallenne löytyy meidän sivuilta, jos se kiinnostaa enemmän. Mutta siinä on kyse siitä, että yritys ymmärtää sen yleisön, kenelle he puhuu, ja sen niinku kohderyhmän ja sen kohderyhmän monimuotoisuuden, kenelle he puhuu. Eli esimerkiksi se, että yrityksen mainoksissa on erinäköisiä ihmisiä, eri taustasta tulevia ihmisiä tai esimerkiksi eri toimintakyvyn omaavia ihmisiä, niin se on inklusiivista markkinointia ennen kaikkea. Mutta sitten yritysaktivismi on ehkä enemmänkin sellaista, missä yritykset ottaa kantaa sellaisiin asioihin, jotka ei suoraan linkity niiden bisnekseen, mutta jotka ne kuitenkin kokee tärkeiksi yhteiskunnan kannalta. Eli tässä vielä nämä niinku tavallaan se, miten Fips on lähtenyt tätä pohtimaan. Mutta kuten todettua, niin nämä on vielä, niin kuin, tämä määrittely on vielä kesken, ja nämä on tosi niin kuin, nämä on päällekkäisiä, ja se, että miten joku vaikka kampanja tulkitaan, niin siinä voi olla elementtejä näistä kaikista, ja se, kuka sen tulkitsee, niin voi tulkita se ihan eri tavalla, riippuen siitä, miten sitä katsoo. Mutta Harvard Business Review on tänä vuonna tehnyt tästä juttua, ja heidän määritelmässä se on jotain sellaista, että se on sellaista, mitä yritykset ottaa niin kuin, yritykset on jotain mieltä yhteiskunnallisesta asiasta ja ottaa siihen kantaa, herättää keskustelua ja occasionally, jos välillä, aina välillä, tekee sellaisia operaatioita ja sellaisia toimenpiteitä, mitkä myös tukee sitä heidän sosiaalista tai sitä
asiaa, mitä he nyt sitten promotoikaan. Eli ennen kaikkea on kyse siitä, että ollaan mieltä jostain, ollaan, niin kuin herätetään keskustelua, tehdään joku kampanja. No miten tämä nyt on näin iso asia? Tänä vuonna Edelman Brand, Earned Brand Report, joka on semmoinen tässä skenessä nyt kauhean sellainen kuuma ja paljon quotattu raportti, niin tämä on siis globaali tutkimus, ja tässä tämä löysi, että joka toinen kuluttaja on tämmöinen belief-driven, eli tämmöinen niin kuin arvojen ohjaama ostaja, eli he valitsee vaihtaa, välttää tai boikotoi brändiä sen perusteella, että mitä mieltä se on jostakin yhteiskunnallisesta asiasta. Ja näistä arvojen mukaan ostostelevista ihmisistä, niin heistä 67% on ostanut brändin tuotetta tai palvelua ensimmäistä kertaa sen takia, että mitä mieltä se yritys on jostain yhteiskunnallisesta asiasta. Ja sitten taas 65% sanoo, että he ei osta, jos se brändi ei ota kantaa. Eli myös se, että ei ota kantaa, niin on kannanotto näiden ihmisten mielestä. Nämä trendit on samantyyppisiä myös Suomessa. Milton teki viime vuonna tällaisen pää pois pensaasta raportin, minkä mukaan 69% vastaajista sanoi, että yritysten pitää ottaa kantaa yhteiskunnallisiin aiheisiin myös silloin, kun ne jakaa mielipiteitä. Ja kyllähän yritykset myös ottaa kantaa, eli FIPSin yritysvastuututkimuksessa oli tänä vuonna tällainen teemakysymys, missä kysyttiin, että oletteko kuluneen vuoden aikana ottaneet kantaa yhteiskunnallisiin asioihin, ja tämä julkaistiin toukokuussa, ja jo silloin 56% vastaajista sanoi, että he on ottaneet kantaa. Mutta tässäkin ehkä nyt on taas se, että kuka näkee, että miten se yritysvastuu määritellään, tai siis se yritysaktivismi, että miten se nyt tässä määritellään, mutta niin kuin olennaista näistä luvuista mun mielestä on se, että tähän yritysaktivismiin suhtaudutaan tosi reippaasti ja positiivisesti niin yrityksissä kuin siellä kuluttajien keskuudessa. Eli tämä on nyt selkeästi sellainen trendi, mikä niin kuin monessa paikassa nousee. No sitten mitä se käytännössä on? Tämä on nyt ehkä niin kuin kaikkein tunnetuin, yksi tunnetuimpia esimerkkejä, Ben & Jerry's, joka on niin pitkällä, että heillä on ihan tämmöinen niin kuin yritysaktivismipäällikkö palkkalistoilla. Näitä ei varmaankaan kauhean monta ole maailmassa, mutta näillä on. Heidän tämmöinen viimeisimpiä kampanjoita on tämä Peak and Resist, missä he on siis sen jäätelöpurkin paketin tehnyt tällaiseksi kannanotoksi Trumpin hallintoa vastaan. Eli silloin kun sä ostat sen jäätelöpaketin, niin sä ostat jäätelöä, mutta sä ostat myös sen idean ja sen ideologian siitä Trump-vastaisuudesta. Ja myös niin kuin haluat itse niin kuin identifioitua siihen asenteeseen, siihen ajatukseen. Tässä on toinen esimerkki Briteistä. Tämmöinen Jigsaw-muotimerkki, joka kun Briteissä on ollut aika tällainen maahanmuuttovastainen ilmapiiri, niin he on ottanut nyt kantaa sen puolesta, että maahanmuutto on erittäin tarpeellista ja tärkeää ja hienoa. Ja he on tehnyt sitä, niin kuin tuoneet esille sitä, että miten esimerkiksi kuinka monesta maasta heidän niin kuin vaatteiden materiaalit tulee ja kuinka monta eri kansalaisuutta on osallistunut siihen valmistukseen ja tällä tavalla niin kuin tuonut julki sitä, että meitä kaikkia maailman ihmisiä tarvitaan siihen, että meillä on toimiva yhteiskunta tai vaikka nyt tätä muotia. Ja näissähän tosiaan näissä yritysaktivismikampanjoissa on lähes aina taustalla hyvä niin kuin ajatus ja hyvä ele ja hyvä tarkoitus. Mutta sitten välillä se, että miten ne tulkitaan, niin voi olla yllättävää. Ja tästä mun mielestä hyvä esimerkki on Fazerin tämä Pieni pala rakkautta -kampanja, minkä ehkä, en tiedä onko täällä joku mukana, joka on ollut jopa tekemässä tätä. Mutta siinä oli siis ajatus se, että he teki tämmöisen lovebotin, joka puuttuu tähän vihapuheeseen netissä. Eli kuka vaan netissä surffaillessa, jos näki vihapuhetta, niin pystyi sitten kutsumaan tämän lovebotin paikalle. Ja sitten Lovebot tuli ja kommentoi sinne, että puhutaan nyt asiallisesti tai ollaanpas kiltisti. Ja tämä oli niinku ideana tosi hyvä ja niinku tämmöinen niinku vihapuhetta vastustava, mutta sitten se tulkittiin niin, että tämä nyt jotenkin rajoittaa sananvapautta tai mielipiteen vapautta. Eli aina se, että miten se niinku on ensi ajateltu, niin ei välttämättä näy siinä tulkinnassa. Eli nämä on myös vähän sellaisia, nämä voi vähän yllättää nämä tulkinnat. Tässä samaan aikaan pyöri Elisalla sellainen sanan vastuukampanja, missä taas tämän tyyppistä niin kuin sananvapauden rajoittamiskeskustelua ei juurikaan ollut. Mutta sitten välillä nämä yritysaktivismikeissit voi myös mennä todella pieleen. Tässä on esimerkki Facebookilta, mutta ehkä pari vuotta sitten, missä he halusivat tuoda esiin sitä, että he on tämmöinen niin kuin naisten tasa-arvoa ja niin kuin yhdenvertaisuutta tärkeänä pitävä yritys. He teki tämmöisen niin kuin naisten päivän onnittelun. Ja sanovat, että vuonna 2020 naiset on jo saaneet äänestää Yhdysvalloissa.
Sitten se kuvassa on tosi taas niin kuin inklusiivisen markkinoinnin mukaisesti erinäköisiä naisia. Mutta ongelmahan tässä on se, että vuonna 2020 valkoiset naiset on saanut äänestää Yhdysvalloissa, afroamerikkalaiset naiset saa äänestää vasta 65. Eli tässä vaikka on yritetty niin kuin näyttää, että me ollaan tämmöinen yhdenvertaisuutta tukeva yritys, niin se on mennyt niin kuin täysin pieleen, koska kotiläksyt on tehty huonosti. Et ehkä tästä nyt niin kuin se kontekstiymmärrys ja se niin kuin kotiläksyjen tekeminen on ihan äärimmäisen tärkeää. Sitten välillä myöskin yritysaktivismi on tahatonta, tai sellaista, että sitä ei ole ehkä niin kuin ajateltu. Tästä hyvä esimerkki on viime keväältä, kun Pori Jats palkkasi uuden toimitusjohtajan, joka oli ennen niin kuin aiemmassa toimessaan tai aiemmassa elämässään niin tehnyt tällaisia homofobisia kannanottoja. Ja siinä sitten monet niin kuin muusikot ja artistit alkoi sanoa, että he ei tule esiintymään tällaiselle festivaalille, jos siellä on tämmöinen homofobinen toimitusjohtaja. Ja sen myötä sitten tämä toimitusjohtaja sai potkut, ja tämä oli aika paljon esillä mediassa, ja siinä varmastikaan Pori Jats ei ajatellut, että he nyt haluaa ottaa kantaa tällä lailla, mutta se silti tulkittiin niin. Ja tämä on oikeastaan aika hyvä silta myös yhteen toiseen trendiin, mikä tämän yritysaktivismin alla nousee, mikä on toimitusjohtaja-aktivismi. Eli siitä samasta Edelman raportista niin käy ilmi, että 64% on sitä mieltä, että toimitusjohtajien pitäisi johtaa muutosta, eikä vaan odottaa, että hallitukset johtaa muutosta. Ja tähän on taas varmasti monia syitä, mutta henkilöbrändien korostuminen ja sitten esimerkiksi se, että monessa maassa politiikkaan on selkeästi enemmän epäuskoa ja epäluotettavuutta kuin aikaisemmin, niin sitä auktoriteettia haetaan yksityissektorilta eikä ehkä enää niin paljon politiikasta. Mä haluaisin tämän osuuden päättää Salesforcen toimitusjohtajan quoteen, ja hän sanoo, että aktivismi ei ole mikään johtajavalinta, johtajan niin kuin johtajuustyylin valinta, mutta tällainen moderni ja kehittyvä niin kuin oletus. Eli tätä jo oletetaan johtajilta. Mutta tosiaan, tämä tällaisena introna tähän päivään, meillä on tosi kiinnostava tilaisuus luvassa. Seuraavaksi Sitran ennakoinnin johtava asiantuntija Mikko Duffa tulee kertomaan siitä, että mihin ilmiöihin ja trendeihin yritysten pitäisi nyt ottaa kantaa, mitkä on sellaisia asioita, missä yritykset voisivat osoittaa niiden arvojohtajuutta. Sitten me kuullaan Ellunkanojen liiketoimintajohtajaa, muutoksentekijää Ville Tuomista, ihan käytännön keinoja siihen, että miten yritysaktivismi onnistuu. Ja sitten meillä on tässä sen niin kuin lopputilaisuuden aikana tehdään myös tämmöisiä osallistavia harjoituksia Sitran erätaukomenetelmää hyödyntäen, ja siinä Sini Koskimies Ellunkanoilta on myös mukana. 15.15 juodaan kahvit, mutta siellä on tarjoiluja takana, saatte hyödyntää niitä tässä myös tilaisuuden aikana, vessat löytyy tosta. Ja kello 16 sitten lopetellaan, toivottavasti kaikki olette täällä siihen asti. Ja tänään jos twiittailette, niin hashtag yritysaktivismi, ja sitten voitte liittää twiittejä Fipsry Sokeakana Sitrafund. Mutta multa ei ehkä enempää, tervetuloa Mikko. Joo, hei, ihan mahtavaa olla täällä. Mä oon tosiaan Mikko Duva, mä työskentelen Sitrassa ennakoinnin parissa. Kuinka monelle Sitra on tuttu kaikille, en sano siitä enempää. Mulla on tosiaan niin kuin kiinnostava, nyt jännittää, tässä on, niin kuin, tämä on ensimmäinen kerta, kun puhun tästä aiheesta, ja lisäksi mulla on yksi video, mulla ei ikinä ole videota, koska siinä yleensä menee kaikki pieleen, ja tässä on niin kuin hyvin mielenkiintoinen esitys nyt tulossa senkin, niin kuin, senkin kannalta. Mulla tosiaan pyydettiin puhumaan siitä, että mitä nyt niin kuin tulevaisuudessa tapahtuu, minkälaisia trendejä meillä on, mihinkä pitäisi ottaa kantaa, ja mitä ehkä siellä pinnan alla kuplii. Mä tuun puhun myös hieman siitä, että miten tulevaisuudesta nyt ylipäänsä voi ajatella, miten niitä trendejä voi tulkita omaan yrityksen kontekstiin. Mut oikeastaan ennen kuin mennään tulevaisuuteen, niin mennäänkin menneisyyteen. Mennään vuoteen 1907 ja Saksaan. Siellä oli tällainen liha-aiheinen seminaari, jossa sai tällaisen postikortin sitten lähetettäväksi kotiin, joka tietyllä tavalla oli tämmöinen niin kuin tulevaisuusvisio. Niin kuin luultavasti aika niin kuin toivottavasta tulevaisuudesta. No, tällaista postikorttia nyt ei luultavasti niin kuin nykyhetkenä enää niin kuin saataisi, hieman näyttää ehkä makaberilta, mutta mun mielestä tässä on hyvä esimerkki siitä, että meillä on tietynlaisia visioita tulevaisuudesta. Ja se ei ole yhtään niin kuin yhdentekevää, että minkälaisia ne visiot on, koska ne saattaa hyvinkin niin kuin ohjata meidän toimintaa, ja kyllä niin kuin monet
tämän tyyppinen asia on varmaan hyvinkin pitkälti niin kuin, ikään kuin saavutettu visio on onnistuneesti ohjannut toimintaa, mutta ehkä nyt olisi aika jonkin toisenlaiselle visiolle. Jos miettii sitä, että miten tulevaisuudesta nyt sitten voidaan ajatella tai sitten sanoa mitään, niin on hyvä ajatella, että on kolme tällaista erilaista niin kuin tavoitetta tai muotoa. Yksi on se, että me voidaan miettiä, että miten me varaudutaan tulevaisuuteen. Mitkä on niitä asioita, mitkä tällä hetkellä tapahtuu, trendejä, mihinkä pitäisi niin kuin reagoida. No toinen tällainen niin kuin, mahdollisuus on sitten miettiä sitä, että okei, no ei sitä tulevaisuutta ole olemassa, vaan me luodaan se. Minkälaista tulevaisuutta me halutaan luoda? Mikä oli se toivottava tulevaisuus? Silloin ollaan tällaisessa niin kuin tulevaisuuden suunnittelussa. No sitten on vielä tällainen niin kuin kolmas niin kuin muoto tai tavoite, joka saa ehkä vähän vähemmän huomiota, tämän tulevaisuuksien avartaminen. Idea siis siitä, että meillä ei ole yhtä tai kahta tai kolmea erilaista tulevaisuutta, vaan niitä on hyvin paljon useanlaisia. Ja useasti me katsotaan sitten vähän kapeasti tulevaisuuteen. Me ei välttämättä nähdä kaikkia mahdollisuuksia, me ei välttämättä nähdä kaikkia uhkia. Ja silloin on oleellista päästä niin kuin avartamaan näitä tulevaisuuksia. Mä palaan tässä niin kuin esityksen loppupuolella siihen heikkojen signaalien kautta, jotka on niin kuin yksi tapa avartaa tulevaisuuksia. Mutta se, että me ikään kuin pohditaan useammanlaisia tulevaisuuksia, niin se oikeastaan tukee myös tätä niin kuin varautumista ja suunnittelua. Me voidaan tunnistaa enemmän erilaisia yllätyksiä, joihin esimerkiksi pitäisi ottaa kantaa. Ja lisäksi me voidaan tunnistaa jotain niin kuin aivan uudenlaisia mahdollisuuksia, uudenlaisia toivottavia tulevaisuuksia. Mut lähdetään liikkeelle tästä varautumisesta. Sitrassa on tehty tätä megatrendityötä, katsottu, että minkälaisia trendejä on, niin useamman vuoden. Tässä on tämän hetkinen kokoelma. Globaalisti meillä on ekologinen kestävyyskriisi, ilmastonmuutos, biodiversiteetin väheneminen, resurssien niukkuus. Tämä on niin kuin tuttua kamaa varmasti kaikille, ei ole ikävä kyllä niin kuin häipynyt minnekään. Toisaalta me ollaan globaalisti keskinäisriippuvaisessa maailmassa, eli ei niin kuin riitä, että pohditaan asioita vaan vaikkapa niin kuin Suomen kannalta ja otetaan niin kuin, mietitään, että miten meidän toiminta vaikuttaa vaikka Suomeen tai että mitä Suomessa tapahtuu, vaan täytyy miettiä globaalisti. Me ollaan geopoliittisesti kiinnostavasti tällaisessa niin kuin kasvavien jännitteiden tilanteessa samaan aikaan, kun täytyisi tehdä globaalisti aika merkittäviä päätöksiä ja suunnanmuutoksia. Kolmantena ehkä tämmöinen niin kuin teknologian nopea kehitys ja toisaalta myös nopea käyttöönotto. Tällaista uudesta teknologiasta tulee meille yllättävän nopeasti ehkä arkipäivästä ja me välttämättä kyseenalaistetaan aina kaikkia puolia siitä ennen kuin sitten huomataan, että okei, tässä oli ehkä jotain sellaista, mitä ei hoksattukaan aiemmin. Palaan digitalisaation suhteen tähän vielä tarkemmin. No sitten, jos miettii nyt, että minkälaisia tällaisia haasteita Pohjoismaissa tai ehkä länsimaissa yleisemminkin on, niin työn tulevaisuudesta puhutaan paljon. Mitä se niin kuin tulee olemaan, miten digitalisaatio, ikääntyvä väestö vaikuttaa siihen, että mitä se työn sisältö on, minkälaisia työnteon tapoja meillä on, mistä toimeentulo tulee ja niin edelleen. Siinä on ehkä hyvä myös miettiä, että minkälaista työelämää me rakennetaan, koska sekin on sellainen, että ei yhtäkkiä tuolta ovesta putkahda joku uusi työelämä tänne, vaan se on sellainen niin kuin asia, joka me yhdessä tehdään. No, Suomenkin osalta on niin kuin tilanne, että meidän täytyisi tehdä suunnanmuutoksia, tehdä aika suuriakin muutoksia tilanteessa, jossa ei meidän niin kuin päätöksentekomekanismit ei välttämättä toimi ihan niin hyvin kuin ne voisi. Eli meillä on vähän niin kuin tämän edustuksellisen demokratian, sitä tuntuu olevan puhti hukassa. Ihmiset ei koe välttämättä niin paljon osallisuutta yhteiskuntaan, ei koe, että heidän äänensä tulee kuuluviin. Toisaalta pitäisi tehdä päätöksiä asioista, jotka on hyvin niin kuin keskinäisriippuvia, että kukaan yksi toimija ei voi ratkaista näitä haasteita. Ja sitten ehkä viimeisenä nostona tällainen taloustienhaarassa, se, että meidän loppujen lopuksi pitäisi muuttaa aika radikaalillakin tavalla meidän niin kuin talousjärjestelmää siten, ettei se enää
ei ikään kuin tulisi kasvua maapallon kustannuksella. No, mä palaan siihenkin, niin kuin, että mitä se sitten voi konkreettisesti tarkoittaa. Mut mennään tähän digitalisaatioon. Tällainen Jenkki Think Tank Institute for the Future on julkaissut tällaisen Ethical Operating System Toolkitin, jossa on tunnistettu 8 tällaista niin kuin riskialuetta digitalisaatioon, dataan liittyen. Esimerkiksi se, että ihmiset on addiktoitunut vaikka someen, koska siinä on, niin kuin, se on suunniteltu sellaiseksi, että me halutaan jatkuvasti tsekata, että mitä Twitterissä tai Facebookissa on tapahtunut. Tai sitten, että kuka omistaa datan, mihinkä kaikkiin sitä voidaan niin kuin hyödyntää, kuka siitä hyötyy, mitenkä estetään just vihapuhetta ja mitenkä ratkaistaan luottamusta ja näin. Tässä on niin kuin tämmöinen, että jos ollaan niin kuin reaktiivisessa moodissa, että tässä on niin kuin asioita, johonka olisi yrityksellä hyvä olla itse asiassa kanta, ja täällä Ethical OS:n sivuilta löytyy ihan tällaisia konkreettisia kysymyksiä, mitä voi sitten kysyä itseltäänsä. Tähänkin voi ottaa myös tällaisen enemmän niin kuin tulevaisuuden suunnittelunäkökulman. Me puhutaan niin kuin Sitrassa tällaisesta ihmislähtöisestä datataloudesta. Reilut data tarkoittaa oikeastaan reilua bisnestä. No mennään sitten tähän niin kuin uuteen talousjärjestelmään. Sitrassa ollaan aika paljon puhuttu kiertotaloudesta, ja yksi syy siihen on se, että siinä on myös niin kuin aika paljon menee hukkaan, aika paljon asioita on sellaisia, että mitä me ei niin kuin käytetä ehkä ihan niin paljon kuin niitä voisi. Ja tämähän niin kuin tarkoittaa, että tässä on niin kuin ihan valtavat mahdollisuudet ja samoin niin kuin todella suuri tarve, jos miettii sitä, että kuinka paljon niin kuin resurssienkin käyttö luultavasti tulee lisääntymään, niin me tarvitaan tällaista kilpailukykyistä, hiilineutraalia kiertotaloutta. Ja tähän nyt on kans sitten erilaisia hyvinkin konkreettisia liiketoimintamalleja olemassa. Eli siinä mielessä tämä niin kuin myös tämä satunnaisesti niin kuin oman toimintatavan muuttaminen on aika loppujen lopuksi ehkä helppoa. Meillä on myös tämä niin kuin pohdittu sitä, että miltä se maailma nyt sitten mahtaisi näyttää, missä kiertotalous on toteutunut, pohdittu sitä visiota. Ja tässäkin, niin kuin, että meillä on niin kuin suuria tällaisia niin kuin haasteita, mutta me voidaan niin kuin pohtia myös sitä, että kun saadaan nämä haasteet jollain tavalla ratkaistua, niin minkälainen maailma sitten saattaisi oikein tulla, loppujen lopuksi tulla. Esimerkiksi kun saadaan tuotteiden elinikää pidennettyä, siirrettyä enemmän niin kuin tarjoamaan tuotteita palveluina, saamaan resurssit paremmin kiertoon ja niin edelleen, niin ehkä se näyttää jotenkin tällaiselta, ainakin meidän visualistin mielestä. Jos mennään tulevaisuuskuvissa nyt sitten enemmän tällaisen niin kuin yhteiskunnalliselle tasolle ja pohditaan tätä niin kuin megatrendien asettamaa kokonaisuutta ja sitä, että minkä takia tulevaisuus useiden mielestä tuntuu ehkä hieman ahdistavalta tällä hetkellä. Niin voi ajatella, että meillä on ollut tietynlainen tulevaisuuskuva, joka on meidän niin kuin toimintaa ohjannut. Kutsutaan sitä keskiluokkaisuuden lupaukseksi. Se on niin kuin ihan hyvin palvellut meitä, siis idea siitä, että suorittaa tutkinnon ja tekee pitkän työuran ja sitten kuluttaa. Tämä niin kuin ongelma on siinä, että se ei palvelekaan meitä enää. Eli se ei annakaan vastauksia siihen, että mitä meidän pitäisi tehdä ilmastonmuutoksen suhteen, mitä meidän pitäisi tehdä työn murroksen suhteen ja niin edelleen. Ja sen takia, kun me katsotaan tulevaisuuteen, niin näkyykin vaan lumisadetta. No, mistä me lähdetään sitten rakentamaan ikään kuin uudenlaista tulevaisuuskuvaa? No, me voidaan pohtia, että miten me suhtaudutaan megatrendeihin. Meillä on tällainen hattuteoria. Me voidaan pohtia, että otetaan joku megatrendi, kuinka suurta muutosta tämä loppujen lopuksi niin kuin meiltä vaatii. Me laitetaan foliohattu päähän ja ajatellaan, että niin kuin vaaditaan niin kuin radikaaleja muutoksia. Oikeastaan kaikki, mihin me ollaan uskottu, niin tulee olemaan mennyttä. Tai sitten me voidaan laittaa paperipussi päähän ja ajatella, että no, kyllähän näistä muutoksista nyt erilaiset tulevaisuushörhöt on tullut niin kuin pauhaamaan, että ei ne yleensä koske meitä, ei ne niin kuin tänne asti tuu. Toisaalta me voidaan pohtia, että minkälaisia uhkia ja minkälaisia mahdollisuuksia me nähdään ja kummat niin kuin painottuu enemmän. Voidaan ajatella, että itse asiassa tässä on niin kuin ihan valtavia mahdollisuuksia, että ilmastonmuutoskin on yksi business opportunity erilaisille ilmastoratkaisuille ja kyllä teknologia sitten ratkaisee nämä niin kuin mahdolliset haasteet.
Tai sitten voidaan ajatella, että tässä on oikeastaan niin suuria uhkia, että ainoa niin kuin ratkaisu on se, että me linnoittaudutaan jonnekin niin kuin myyttiseen menneisyyteen, jossa kaikki oli ihan fantastista. Ja tästä tulee tällainen niin kuin pelikenttä, jossa voitte miettiä, että mihinkä te itse sijoitutte erilaisten megatrendien suhteen tai mihinkä teidän yritys sijoittuu. Me ollaan pohdittu tätä, että miten eri visiot sijoittuu, koska visiot on loppujen lopuksi valintoja siitä, että kuinka suhtaudutaan megatrendeihin. Ja me ollaan ehkä totuttu siihen, että visiot on vähän tällaisia niin kuin hailakan vaaleanpunaisia, jotka sanotaan, että pikkusen ehkä jotain inkrementaalista muutosta, hieman jotain voitaisi muuttaa. Hieman on mahdollisuuksia, hieman uhkia. Viime aikoina ollaan kyllä sitten nähty, että kyllähän niitä uhkakuviakin voi oikein isolla pensselillä maalailla niiden päälle rakentaa erilaisia visioita sitten yhteiskunnasta tai mistä vaan. Meidän mielestä täällä on kyllä tilaa tällaisille niin kuin edistyksellisille visioille myös. Sellaisille, jotka näkee, että onhan meillä niin kuin haasteita, mutta samaan aikaan meillä on niin kuin semmoinen tilanne maailmassa, että meillä ei ikinä ollut näin hyvät mahdollisuudet tehdä muutoksia. Maailmalla ei ole tietyllä tai useilla mittareilla niin kuin ajatellen, niin ei ole ikinä mennyt niin hyvin kuin tällä hetkellä. Ainoa vaan, että suunta on vähän huono, eikä ihan tämä niin kuin, sen kaiken hyvän jakautumisessakin on hieman ehkä tehtävää. Me ei oikeastaan niin kuin tarvita tällä hetkellä sellaista niin kuin yhtä uutta tulevaisuuskuvaa siihen niin kuin lumisateen sijalle. Me tarvitaan useita erilaisia tulevaisuuskuvia, kuvauksia tällaista niin kuin toivottavasta tulevaisuudesta ja keskustelua näiden välillä, jotta me saadaan sellainen niin kuin, luotua lisää tulevaisuususkoa. Shiv Viswanathan sanoi tämän 94, että me ei tarvita niin kuin yhtä yhteistä tulevaisuutta, vaan ehkä tällaista niin kuin tulevaisuuksien yhteistä vaalimista. Ja siinä on niin kuin myös yrityksillä on oma rooli. Me ollaan itse asiassa haastettu kaikki tällaiset niin kuin vastuulliset toimijat antamaan oman niin kuin näkemyksensä. Jaha. Kiinnostavaa. Oma näkemyksensä siitä, että mikä olisi toivottava tulevaisuus ja kukapa ei haluaisi olla vastuullinen toimija. Ja tätä vaan, että niin kun ei tule sitten sitä niin kun, tekosyytä, että en osaa tehdä visiota tai en osaa tehdä selkeää visiota, niin tadaa, tulevaisuuden tekijän työkalupakki löytyy myös. Täällä on myös työkaluja siihen, että mitenkä erilaisia trendejä voidaan niin kun tulkita siihen omaan niin kuin toimialaan peilaten ja paljon kaiken näköistä muuta. Trendeihin liittyen meillä on muuten myös tällaiset niin kuin megatrendikortit, jossa on nyt sitten enemmän kuin nämä 6 trendiä listattu, taitaa 50 olla. Niillä on hauska leikkiä myös. Lopuksi tähän niin kuin tulevaisuuteen avartamiseen ja erityisesti tähän niin kuin heikkoihin signaaleihin. Heikko signaali on tämä niin kuin merkki mahdollisesti nousevasta asiasta tai ensioire jostain mahdollisesta muutoksesta. Näihin liittyy aika paljon epävarmuutta, että sen takia tämä mahdollinen sana. Eli näistä ei välttämättä ikinä tule mitään, mutta ne parhaimmillaan auttaa meitä avartamaan meidän tulevaisuuksia. Ne tuo jonkun uuden puolen, mitä me ei olla aiemmin pystytty ajattelemaan niin tulevaisuudesta esiin. Yksi hyvä kysymys löytää tällainen heikko signaali on miettiä, että mikä on viime aikoina tuntunut yllättävältä tai naurettavalta tai pöyristyttävältä. Tällaisen bongasin keväällä tämä muotisuunnittelija Alexander McQueenin DNAta on hyödynnetty, tämä on kyllä enemmän tällainen taideprojekti, siihen, että on tehty synteettistä ihmisihoa, josta on tehty nahkatakkeja ja ilmeisesti laukkuja ja muuta tällainen niin kuin oikein collection. Ei siis varmaan ole siis merkki siitä, että tällaisia nyt olisi tuolla kaupassa kohta saatavilla, mutta ehkä niin kuin merkki siitä, että mikä kaikki on toisaalta mahdollista, miten meidän niin kuin tuotantotavat saattaa muuttua, mutta myös siitä, että minkälaisia keskusteluita meillä on edessä. Että mitä kaikkea, että mitä on hyväksyttävää tehdä toisen niin kuin DNA:lla vaikkapa. Toinen tällainen niin kuin hyvä, hyödyllinen kysymys on ehkä pohtia, että mitä tulevat sukupolvet ajattelee nykyajasta. Me helposti saatetaan ajatella, että tulevaisuus olisi jotain niin kuin outoa, mutta mitä jos se on se tämä nykyhetki, joka on outo, varsinkin kun katsotaan tulevaisuudesta tähän päivään.
Ja yksi, niin kuin, mikä saattaa ihmetyttää, on tällainen niin kuin meidän tietyllä tavalla tämä niin kuin fossiiliaika ja talouskasvu ja muuta, että maapallo tuhottiin, mutta tulipahan niin osakkeenomistajille arvoa. Tai sitten ollaan keksitty appelsiineille hyvä pakkaustapa. Tuohonkin olen kuullut parikin syytä siihen, mutta jätän teidät arvuttelemaan sitä. Toisaalta voidaan myös niin kuin miettiä sitä, että minkälaisia niin kuin ajatuksia meillä on tällä hetkellä digitalisaatioista, minkälaisia visioita meillä on. Siihenkin voi niin kuin miettiä taaksepäin, että kuinka moni muistaa, kun puhuttiin tiedon valtatiestä. Ja silloin niin kuin harvemmin sitten sanottiin, että siellä tiedon valtatiellä on sitten myös näitä trolleja ja vihapuhetta ja muuta. Että näin niin kuin ollenkaan jotenkin ollut näissä visioissa. Samalla lailla meillä ehkä saattaa olla niin tällä hetkellä tällainen niin kuin ajatus, digitalisaatio hoitaa kaiken ja kaikki pinnat on ihanasti läpittäviä ja ne antaa meille tietoa. Mutta mitä kaikkea me ei ikään kuin silloin tällaisten visioiden lumossa niin välttämättä nähdä. No, yksi kysymys vielä, mitä kannattaa pohtia, on just, että miten me tehdään asioita tulevaisuudessa. Tässä oli tämä niin kuin nahkatakki esimerkki. Tietyllä tavalla on niin kuin merkkejä tällaisesta, ehkä voisi puhua niin kuin biologisaatiosta. Siis siitä, että meidän niin kuin on mahdollista tuottaa, vaikka tosiaan tässä tapauksessa toi takki ei ole tehty ihmisiöstä, vaan sienestä. Eli sienellä voidaan tehdä keinonahkaa, hiiva saadaan modifioitua tuottamaan silkkiä tai vaniljaa tai vähän kaiken näköisiä. Tosiaan voi myös miettiä niin kuin ruoantuotantoa, että onko meillä tulevaisuudessa keittiön pöydällä pöhisemässä tällainen bioreaktori, joka syytää marjasoluja ja kellarissa sitten sirkkafarmi, josta me saadaan meidän proteiini. Mä lopetan tällaiseen sitaattiin futuristi Jim Datorilta, joka on sanonut, että kaikki tällaiset niin kuin hyödylliset ajatukset tulevaisuudesta pitäisi näyttäytyä meille tällä hetkellä naurettavilta, koska ne on niitä, jotka saa meidät ajattelemaan uudella tavalla tulevaisuudesta. Niiden avulla me saadaan avarrettua tulevaisuutta. Hän on kyllä jatkanut, että kaikki naurettavat ajatukset ei välttämättä ole hyödyllisiä, eli sellaisella varoituksen sanalla niin kiitokset. Kuuluuko nyt ilmeisesti mikkien päällä? Joo, eli kiitos ensinnäkin hyvästä keskustelusta. Näytti siltä, että oli paljon sanottavaa ennen kuin arvelinkin, niin tässä huoneessa on kyllä hurja määrä osaamista tältä alueelta, mistä puhutaan. Ja mä oon tosiaan Ville Tuominen Ellunkanoissa vastuullisuusliiketoiminnan liiketoimintajohtaja ja muutoksentekijä, niin kuin meillä kaikki siellä. Tarkoitus on tänään nyt tuoda tähän keskusteluun seuraava syöte ja oikeastaan niin kuin vähän pohjustaa meidän vastuullisuusnäkemyksen kautta sitä sitten niin kuin kolmea väitettä siitä, että mitä onnistunut yritysaktivismi edellyttää ja sitten päästä keskustelemaan tältä pohjalta sitten vielä eteenpäin. Meillähän on ollut tapana ylipäätään tehdä tällaista niin kuin väite edellä viestintää niin kuin näissä ylipäätään meidän liiketoiminnan kehittämisessä ja tämän Respekti liiketoimintayksikön ensimmäinen julkaisu on siellä teillä pöydillä jaettuna, eli meidän arvoliittolaisuudesta, joka on siis asioita, jotka tapahtuu niin kuin pro bonon tai sponsoroinnin välimaastossa ja paikoin niin kuin meidän mielestä korvaa nämä kaksi ilmiötä. Mutta ottakaa sitten mukaan ja tosiaan täällä on 80 kappaletta tuotu tänne näin ja niin siitä voitte ottaa mukaan. Ja meillä on tästä yritysaktivismista on nyt tulossa seuraava kirja tuossa keväällä jossain vaiheessa, että kirjoitusprosessi on vahvasti käynnissä ja varmasti tullaan hyödyntämään tätä hyvää keskustelua, mitä täällä kuullaan. Mutta jos lähdetään liikkeelle, niin ehkä sille, jos yhteen sitaattiin pitäisi kiteyttää se, että miten, miksi vastuullisuus on olennaista, niin minusta Polmanin sitaatti on tässä aika hyvä, että jos yritys, joka ei panosta vastuullisuuteen, ei enää 15 vuoden kuluttua ole olemassa. Ja näin me vahvasti uskotaan. Mutta katsotaan vähän täältä niin kuin korkealta ja katsotaan vähän, että miksi me ollaan päädytty siihen niihin näkemyksiin, niihin väitteisiin, jotka tuossa myöhemmin esitän yritysaktivismista. Jos aloitetaan vaikka kuluttajatrendeistä, niin tässä on esitään trendwatchingin trendit, joista
joista nämä kolme on meidän mielestä niin vastuullisuusnäkemykseen liittyen niin olennaisia, ja näissä Human Brands vahvasti näyttää sitä, että kuluttajille tämä niin avoimuus, rehellisyys, sympaattisuus, ylipäätään semmoinen niin humaani ote ja persoonallisuus niin on kasvavasti tärkeitä. Ja vähän niin kuin Riikka tuossa aikaisemmin puhui, niin sinällään tässä ei oikeastaan mitään uutta, mutta todistusta myös tältä pohjalta. Sitten oikeastaan niin kuin se, että bisneksellä todetaan aika paljon, trendwatchinginkin mukaan niin ainakin nyt negatiivisten vaikutusten poistamista, mutta ehkä paikkapaikoin jopa olisi niin kuin tarvetta niille positiivisten vaikutusten niin kuin lisäämiselle myös. Ja tämä on meidän mielestä myös olennainen pohja tässä näin. Ja sitten tämä post-demographic, uudet tavat jaotella ja jotenkin semmoinen niin kuin perinteinen demografia-ajattelu, jossa iän tai sukupuolen perusteella pystytään niin kuin riittävässä määrin jakamaan ihmisiä, niin ei ehkä ole tätä päivää niinkään enää. Ja nämä kolme tämmöistä niin kuin kulttuuritrendiä tässä on meidän mielestä olennaisia tässä takana. Ja näin ollen voidaankin sanoa muun muassa näihin ja niihin esimerkiksi niin kuin FIPSin lukuihin perustuen ja Edelman Trustiin ja näin, niin että kuluttajien vaatimukset ja odotukset asettaa yrityksille paineita. Odotetaan toisaalta niin kuin ajatusta siitä, että pohditaan enemmän omia vaikutuksia ympäröivän maailmaan. Toisaalta nähdään yritykset ehkä aikaisempaa isommassa määrin tahoina, jotka voi olla ratkaisemassa niitä isoja viheleisiä ongelmia. Ja niin kuin 57% ihmistä katsoo, että yritysten tehtäviin kuuluu ratkaista yhteiskunnallisia ongelmia. Vähän vaihtelee nämä luvut aina, mikä mittaus on kyseessä, mutta suunnilleen samaa tasoa. 25% jo pari vuotta sitten ollut näistä ammattilaisten tekemistä sijoituksista ollut yhteiskunnallisesti vastuullisia. Ja milleniaaleista 80% katsoo olennaiseksi, että ollaan tekemässä niin kuin muuttamassa maailmaa paremmaksi, ehkä jopa niin kuin enemmässä määrin kuin se, että oltaisi sitten niin kuin tekemässä kovaa uraa. Tämä on sinällään kiinnostavaa, että esimerkiksi näitä milleniaaleja kun tutkitaan, niin Deloitten Millennial Surveyssä ihan tuoreessa, niin taas esimerkiksi milleniaalien niin kuin käsitys siitä, että onko yritykset ihan oikeasti tekemässä jotain niin kuin näiden isojen ongelmien eteen vai onko itse asiassa kiinnostus koko ajan siellä niin kuin voiton maksimoinnissa, niin sehän on tässä viimeisimmässä tämän vuoden luvuissaan se on dropannut aika kovaa. Että tavallaan meillä on niin kuin ajatus siitä, että milleniaaleille on tärkeää, kuluttajille on tärkeää, sijoittajille on tärkeää, mutta sitten samaan aikaan niin teot ei ehkä vielä riitä vakuuttamaan. Tai jos katsotaan FIPSin lukuja, niin tämähän näyttää tosi hyvältä, että te ja muut yritykset niin kuin näkee, että on tosi tärkeänä. Ja näin niin kuin itse asiassa niin se, että onko jokseenkin olennainen vai erittäin olennainen, niin se on vaihdellut, mutta tämä niin kuin perustasohan ei ole ihan kauhean paljon tässä vaihdellut. Mut samaan aikaan, jos mietitään sitä, että onko meillä oikeasti sellaisia isoja tekoja, jotka olisi tässä niin kuin muuttanut asiaa, niin ehkä meillä on, mutta ehkä se vaikutus ei vielä ole kauhean ihmeellinen. Tai tässä näin niin kuin yli 40% yrityksistä ottaa YK:n kestävän kehityksen tavoitteet huomioon. Tämähän on hienoja lukuja, mutta yhä edelleen, niin missä se näkyy? Tai FIPSin luvuista, niin te ja kolleganne uskotte vahvasti siihen, että vastuullisuuteen sijoitetut eurot tulee niin kuin takaisin isommin kuin mitä siinä on laitettu, ja että vastuullisuuden merkitys kasvaa tulevaisuudessa, ja että vastuullisuus auttaa rakentamaan positiivista mainetta, lisää asiakastyytyväisyyttä ja lisää kilpailukykyä. Ja tämmöistä niin kuin silleen mielenkiintoista, että niin kuin sit, niin kuin oikeasti jos niin kuin mietitään sitä, että kuinka paljon nämä oikeasti näkyy viivan alla, niin eihän ne oikeastaan vielä ihan kauhean paljon näy. Et meillä on ihan kaikki osapuolet oikeastaan tässä keskustelussa on sitä mieltä, että tämä on nyt jotain, joka on tulossa. Jonka merkitys koko ajan kasvaa. Meidän ajatus on siitä, että kuluttajat haluaa enemmän
Ja yritykset investoi enemmän ja aikoo investoida tulevaisuudessa enemmän ja näin, mutta et selkeästi niinku, ehkä se niinku lisää samaa ei ole kuitenkaan se, millä tämä homma toimii, vaan meidän pitää ehkä miettiä jotain muita välineitä. Ja jos meidän tavoitteena on lähteä hakemaan sitä, että siis okei, tämä on tosi pragmaattista, varsinkin Sitran puheenvuoroon verrattuna, mutta mä yritän niinku ottaa sen roolin, että lähdetään miettimään sitä, että mietitään sitä, että mitä sinne viivan allekin saadaan näkymään. Et sinällään mä luulen, että kenellekään täällä ei ole mitenkään niinku vaikea hyväksyä ajatusta, että meidän pitäisi olla vastuullisempia ja meidän pitää tehdä oikeasti asioita. Mutta silloin kun te edelläkävijä yritykset pystytte näyttämään, että se on myös hyvää bisnestä, niin silloin alkaa tapahtua niinku isosti. Ja sen takia mennään ehkä välillä ehkä turhankin pragmaattisella linjalla, mutta mä uskon, että se on aika monille yritykselle. Siitäkin huolimatta, että uskotaan sinällään tosi voimakkaasti, niin on niin hyvä miettiä myös sitä, että miten tämä tehdään ja siitä näkökulmasta haluaa haastaa. Mutta niin kuin sanoin, niin meillä on ajatus siitä, että asioille pitäisi tehdä enemmän, meillä on valtava odotus siihen, niin oikeastaan kaikki luvut näyttää siltä, että tämän pitäisi olla isompi ja merkittävämpi alue. Ja itse asiassa mä katselin tuossa niin liiketoimintayksikön kehittämiseen liittyen vähän niin kuin markkinatilannetta, että kuinka paljon esimerkiksi tämän alueen konsultoinnissa liikkuu rahaa, niin eihän se mikään ihmeellisen isoa. Että siis siihen nähden, mitä nämä luvut täällä on ollut, mitä me on tänäänkin puhuttu, niin se on vielä aika paljon juhlapuhetavaraa. Mutta niin me tarvitaan isompia, vaikuttavampia tekoja. Ja mä tässä olen kuvannut tätä niin kuin vastuullisuutta tämmöisenä vuorena, joka nousee tuolta merestä. Ja siellä pohjalla on tämä välttely, jossa meillä monet yritykset vielä komeasti toimii, mönkii siellä mudassa. Aika moni yritys on vähän päässyt irti sieltä leväkasvustosta tai näistä niin kuin jostain ahvenvidoista, mutta että reippaasti vie matkaa tuonne pinnalle. Me ollaan siellä selittelymaailmassa, mutta ehkä vielä toistaiseksi jonkun verran silläkin tuntuisi pärjäävän. Ja sitten meillä on monia yrityksiä, jotka raportoi komeasti, joko pakotettuna tai ilman, mutta ja sillä ehkä voi sanoa, että sillä me saadaan se pää pinnalle. Ja tämä on niin kuin tavallaan, valitettavasti väitän, että tämä on aika pitkälti se meidän tämän hetken maailma. Että meillä on yrityksiä, jotka on saanut pää pinnalle, ja sitten meillä on paljon yrityksiä, jotka on vielä vähän matkalla sukellushommissa vielä toistaiseksi. Me ei uskota siihen, että raportointi tai edes sertifikaatit niin kuin riittää tätä peliä ratkaisemaan, vaan me pitää päästä tuohon niin kuin keskusteluvaiheeseen, jolla päästään ja saadaan jalat kuiviksi myös. Ja se on, sitä on niin kuin mahdollista toki tehdä sitten niin kuin, ja sitten niin kuin esimerkiksi sertifikaatit on hyvä, ihan ylipäätään, että lähdetään käymään keskustelua, osallistutaan kampanjoihin ja lähdetään mukaan siihen jotenkin keskustelu altistutaan myös sille kritiikille. Tietty, tämä on oikeasti jollekin yritykselle vähän haastavaa, koska niin kuin, että jos se on pelkkää puhetta, niin ei se mihinkään riitä. Mutta että sitten mä oon sitä mieltä, ja meidän näkemys perustuu vahvasti siihen, että sitten kun me päästään näkemykselliseen vastuullisuustekemiseen, niin silloin siitä alkaa oikeasti olla jotain niin kuin merkittävää hyötyä. Syntyy kilpailuetua, ja on se sitten niin kuin yritystason näkemyksellisyyttä, joidenkin yksittäisten asiantuntijoiden näkemyksellisyyttä, niin selkeästi kuitenkin niin peliä niin asettavaa tai peliä uutta keskustelua uutta tuovaa, niin silloin alkaa tapahtumaan jotain myös siellä viivan alla. Ja tälle tasolle valitettavasti kauhean moni yritys ei kuitenkaan ehkä uskalla mennä. Ja tämä on ehkä se kohta, jossa niin kuin ruvetaan puhumaan mun mielestä niin kuin yritysaktivismista, ja toisaalta voidaan tehdä myös niin kuin ilman aktivismia, voidaan tehdä näyttäviä tekoja, arvoliittolaisuutta, jota me tässä kirjassa promotaan, eli toisaalta ehkä niin kuin yhteistyötä erilaisten järjestöjen kanssa ja lähtee niin kuin miettimään sitä, että minkä puolesta me ollaan. Hyviä esimerkkejä esimerkiksi Pride ja mitä meillä on ollut tässä tahdon kampanja ja muita, niin musta hyviä esimerkkejä semmoista niin kuin arvoliittolaistyyppistä ajattelusta. Mutta että sitten se huipulle päästään niin kuin selkeällä edelläkävijyydellä, ja tässä musta niin kuin melkein väistämättä, ehkä aina, mutta melkein väistämättä ollaan siellä niin kuin yritysaktivismin niin kuin maailmassa aika lähellä jo. Ja siinähän niin kuin ajatus on se, että tullaan siihen tilanteeseen niin, että pyritään muuttamaan sitä pelikenttää, pyritään asettamaan uudella tavalla vaatimuksia kilpailijoille itselleen ja ehkä niin kuin myöskin sen niin kuin oman bisneksen ulkopuolelle.
Ja tämähän ei ole mikään pyhimysjulistusta ja niin kuin sädekkehän kiillottamisen peli, vaan tämähän on niin kuin kovaa duunia. Mutta tämä ei ole kovaa duunia salassa, vaan tämä on kovaa duunia, josta myös puhutaan. Eli tämä on oikeastaan se, mitä mun mielestä meidän pitäisi tehdä. Mä uskon, että kun me päästään noille kahdelle ylimmälle tasolle, niin silloin myöskin oikeasti alkaa erottumaan. Silloin kuluttajille on hyvin selkeää, että ketkä on oikeasti vastuullisia ja ketkä vähemmän. Ja silloin se on niin kuin helppo tehdä niitä valintoja silloin ja silloin se alkaa näkymään. Että tavallaan arasti vastuullinen niin ei välttämättä ole se, joka tästä eniten hyötyy. Ville, täällä on pari kysymystä. Mä Elina Talsan DNA:lta. Sanoit, että tuossa näkemyksellisyyskohdassa on se, että se rupeaa näkyy viivalla, niin mihin sä perustat? Onko se niinku sun fiilis vai onko se joku tutkimus? No ei mulla tutkimusta, että kyllä se on niin kuin usko siihen, että se erottuminen tapahtuu silloin, kun se alkaa olla jotain muuta kuin sitä, mitä kilpailijatkin tekee. Eli se perustuu siihen, että sit erottuu silleen. Kyllä. Mä voin kommentoida tässä välissä, että tietenkin niin kuin kustannussäästöjen maailmassahan on mahdollista saada sinne viivan alla paljonkin tuolla ikään kuin tuolla veden pinnan alla, mutta nyt ehkä Ville tarkoittaa tässä sellaista mainehyötyä. Olisi tässä toinen kysymys tässä vai näinkö mä väärin? Meidän edelleen tuonne ihan niin kuin käytännön asioihin, eli mä kysyn sieltä, että onko sulla jotain esimerkkiä semmoisesta firmasta, joka olisi niin kuin noussut vuorta ylös keskusteluun kautta näkemyksellisyyteen ja edelläkävijyyteen, siis ihan jossain. Joo, mulla on tuossa myöhemmin tulee muutamia esimerkkejä. Oliko vielä kysymyksiä tähän väliin? Jos ei, niin ehkä mennään eteenpäin ja jatketaan tuossa noin. Niin ehkä tässä nyt myös se, että täällä on vastuullisuus toki on niin kuin paljon muutakin kuin viestintää. Siellä on näitä niin kuin prosessien kuntoon laittamista ja sitä tavallaan insinööripuolta. Toki nämäkin näkyy viivan alla, mutta ei ne välttämättä erota vielä yritystä yhtään mitenkään niin kuin kilpailijoistaan. Sitten on tämä niin kuin riskien välttämisen koulutuksen läpinäkyvyyden sertifikaattien se peli, joka on tavallaan aika niin kuin safetyä vielä ja näin. Ja sitten on se niin kuin reippaan niin kuin edelläkävijyyden ja näkemyksellisen erottautumisen puoli, joka nyt on sitten niin kuin ehkä se niin kuin vastuullisviestinnän alue nimenomaan nämä kaksi ylintä tai ehkä kolme ylintä asiaa. Mutta tämä erottautuminen, se on se niin kuin mitä sillä aktivismilla voidaan saavuttaa. Ja jos mennään siihen, että näihin meidän mille me nähdään, että onnistunut yritysaktivismi rakentuu, niin se rakentuu kolmelle asialle: voimakkaalle sitoutumiselle henkilö- ja yrityksen ytimeen, uutiskynnyksen ylittävän tapaa tehdä asioita ja tuoda tämä aktivismi esiin, ja sitten olennaiseksi koettuun ja merkitykselliseen keskittyvät konkreettiset teot. Ja me käydään näitä läpi tässä vähän vielä tarkemmin. Ja se kiinnostava puoli on ihmisissä. Me tiedetään sen niin viestinnän puolelta niin kuin hyvin selvästi, että niin kuin brändi ei ole kovin kiinnostava keskustelija, mutta sitten niin johtajat tai muut niin kuin kiinnostavat henkilöt on niitä, joita kuunnellaan, joita seurataan. Ja tässä kuitenkin, että vaikka me puhutaan yritysaktivismista, niin kuitenkin se, että me tiedetään, että siellä on joku ihminen, on se toimitusjohtaja tai joku muu, niin on niin kuin omalla koko persoonallaan ja koko sillä niin kuin tavallaan johtaa sitä yritystä mukana siinä, niin on sellainen, joka tekee tästä kiinnostavaa. Ja me niin kuin näkemys on vahvasti se, että aktivistiyritystä johdetaan edestä, ja se on niin kuin henkilövetoinen sit niin kuin kuitenkin, että silloin kun halutaan niin kuin selkeästi erottautua. Mutta se voima sinne tulee sieltä niin kuin yrityksen isommista resursseista. Et jos me ajatellaan vaikka verrataan siihen niin kuin vaikka tuommoiseen poliittiseen tai järjestöaktivistiin, niin eihän niin kuin yritys oikeastaan koskaan tai hyvin harvoin voi olla niin kuin radikaalimpi kuin sitten tämmöinen niin kuin järjestöaktivisti tai poliittinen aktivisti. Mutta aika harvoin on semmoinen tilanne, että poliittiselta järjestöaktivistilla on sellaisia resursseja oikeasti aloittaa ne toimenpiteet ja lähtee viemään tehokkaasti ja aloitteellisesti asioita eteenpäin. Ja se on tavallaan niin kuin se ehkä mikä tässä on musta niin kuin hyvä huomata, että kun me ajatellaan niitä
kun yritys tulee ulos, niin sitten helposti me arvioidaan sitä, että onko joku järjestöihminen sanonut kuitenkin vähän rohkeammin, onko tuo vähän leimiä, niin varmasti tosi usein se on leimiä. Ja musta meidän niin kuin järjestöihmistenkin pitäisi niin kuin myöskin niin kuin tavallaan tunnistaa se, että ei tietenkään niin kuin yritys voi käyttäytyä samalla tavalla kuin aatteellinen aktivisti, noin niin kuin yksittäinen ihminen. Mutta se, mikä on ratkaisevaa, on se, että yritykset pystyy tekemään niin kuin oikeasti konkreettisia asioita. Ja et jos tämä poliittisen aktivistin motto on niin kuin voisi hyvin olla tämä, tai niin kuin mun vanhassa kasvattajaseurassa tätä kovasti pidettiin hyvänä, että olen realisti vaadin mahdottomia, niin mä oon kyllä sitä mieltä, että vaatiminen ja mahdottomat on vähän huonoja yritykselle, että yrityksen pitäisi niin kuin ehkä mieluummin lähteä johonkin tämän tyyppisestä, ole aktivisti muuta maailmaa, eli teot on kauneimpia puheita tyyppinen ajattelu ehkä tässäkin kohtaa. Et silloin kun on selvää, että sulla ei ole resursseja yksin muuttaa maailmaa, se voit vaatia tosi paljon, mutta et silloin kun sulla on resurssit tehdä asioita, niin silloin niin kuin teoilla pitää kuitata se tekeminen tai puheet. Sitten uutiskynnyksen ylittävä tapa tuoda aktivismi esiin, niin se on hirveän olennainen, eli tietenkin viestintätoimisto sanoo näin, mutta et se ei sinällään, että jos kukaan ei kuule siitä aktivismista, niin aika harva siitä niin kuin saa mitään, tai aika vähän sillä on vaikutusta mihinkään. Mutta esimerkiksi otetaan vaikka tämä, niin kuin erottaa, tai jos niin kuin miettii tätä niin kuin alkuun, että erottautuaksi ei tarvitse tehdä mitään kovin ihmeellistä, tai ehkä tarvitse ihmeellistä, mutta ei välttämättä mitään uutta. Otetaan vaikka kuvassa näkyvät Finlaysonin lakanat tai vaikka postimerkit, niin ihan varmasti nämä kumpikaan yritys ei ollut ensimmäisiä tai ainoita, jotka olivat sitä mieltä, että itse asiassa homoja ei pitäisi niin kuin sorsia, tai jotenkin, että ei pitäisi niin kuin oikeasti, että eivät olleet ainoat ei-homovihamieliset yritykset tässä maassa. Mutta pystyi todella kyllä nostamaan keskusteluun asioita tekemällä sen uudella tavalla. Ja molemmat onnistuivat hermostuttamaan yleisön ja näin. Että tavallaan selvästi tehtiin itse asiassa aika niin kuin kuitenkin niin kuin pieni asia. Melkein kaikki saattoi allekirjoittaa sen, että et tietenkään niin kuin, se jotenkin niin kuin vanha tapa suhtautua seksuaalivähemmistöihin niin ei ole ok, mutta sitten kun sen sanoo yritys ääneen, niin se on niin kuin tosi paljon isommin käynnissä. Se, että esimerkiksi tässä on tuommoista niin kuin hyvä esimerkki siitä, että on niin kuin reippaasti otettu esiin, onko tulos ollut sitten niin kuin Finlaysonilla esimerkiksi niin kuin valtavan hyvä tässä näin niin kuin tämän jälkeen, niin väitän, että huomattavasti parempi joka tapauksessa kuin mitä se olisi ollut sillä niin kuin vanhalla reseptillä. Et kyllähän niin kuin vanha tekstiilifirma niin kuin nousi ihan uudella tavalla tähän peliin. Ja se, mikä tässä oikeastaan niin kuin, musta niin kuin tuossa aktivismissa on olennaista, on se, että et just niin kuin tuossa postin esimerkissä esimerkiksi tuli esille se, että pitää olla valmis myös siihen niin kuin kritiikkiin. Et siitähän siinä on kysymys. Ei tavallaan niin kuin vaadi mitään aktivismia sinällään, että on niin kuin kotona oikeata mieltä tai on niin kuin fiksumpi kuin muut, mutta ei kerro sitä kenellekään, varsinkaan kenellekään, joka saattaa sitten hermostua. Vaan se, että oikeasti niin kuin ollaan asian puolella niin paljon, että vaikka joku hermostuu, niin ollaan valmiit menemään siihen keskusteluun. Ja just se, että pelkät vaatimukset ei tässä oikeasti riitä, vaan niitä tekoja pitää saada myös. Mutta myös siinä kritiikissä, niin sehän on niin kuin toinen puoli tässä niitä mahdollisuuksia, mitä tässä oikeasti on. Eli jos tavallaan niin kuin tullaan tosi reippaasti tähän peliin ja tullaan sillä avauksella ulos, niin pystytään halutessaan niin kuin asettamaan myös se ympäristö, missä siitä keskustelua käydään, mihin se kriitikko joutuu tulemaan, ja silloin sitä pystyy hallitsemaan ihan toisella tavalla. Ja totta kai, jos siitä on valmistautunut siihen kritiikkiin, niin silloinhan sille saa niin kuin selkeästi enemmän näyttöjä. Ja silloin saadaan kontakteja tosi paljon enemmän. Finlays on hyvä esimerkki jälleen, niin miettiä sitä, että kuinka iso markkinointikampanja esimerkiksi olisi pitänyt tehdä jotta olisi saanut sellaisen huomioarvon kuin mitä sillä kampiksella saatiin aikaiseksi. Tai jos ajatellaan esimerkiksi, kuinka vaikka samaan teemaan liittyen esimerkiksi SOK oli viime kesänä lanseerannut hienoja kampanjoita, jossa Lea Rankinen esimerkiksi on niin vahvasti ollut esillä ja näin, niin kuin todella näyttäviä juttuja ja itse asiassa niin kuin varsin maltillisilla kustannuksilla.
Ja tosiaan niin nämä on ehkä sellaisia, että niitä ei pidä ajatella myöskään niin, että vaan heitetään jotain niin kuin reipasta ja toivotaan, että ei tule kritiikkiä, vaan heitetään reipasta ja toivotaan, että tulee kritiikkiä ja päästään keskustelemaan. Nämä on niin keskusteluavauksia enemmän kuin jotain niin kuin mainospintoja. Ja sitten olennaiseksi koettu ja merkitykselliseen keskittyvä konkreettiset teot, niin oikeastaan siis se, että on tosi olennaista mun nähdäkseni se, että jos me halutaan oikeasti saada jotain aikaiseksi niin kuin jotain myyntiä esimerkiksi, niin me keskitytään johonkin sellaiseen, minkä yleisö kokee jotenkin olennaiseksi. Ja tämä on ehkä sellainen, että väittäisin, että yrityksen on paljon vaikeampi politisoida jotain niin kuin sinällään tuntematonta kysymystä, mutta että, niin kuin se voi hyvin tarttua johonkin, nyt vaikka tähän niin kuin ilmasto- ja autoliikenteen sähköistyminen ja tämän tyyppiset, niin Tesla on tietenkin niin kuin aika komeasti ottanut siitä kiinni tietenkin, että jos niillä olisi vielä kapasiteettia valmistaa niitä autoja vähän enemmän, niin luultavasti niin kuin se näkyisi vähän paremmin siellä niin kuin viivan alla, mutta onhan se niin kuin yritys, joka on kaikki autot, mitkä se saa ulos sieltä niin kuin tehtaasta, niin pystyy myymään ihan suoraan. Aika harva tehdas on tässä tilanteessa. Ja tässä näin niin kuin se kohderyhmän tuntemus ja tavallaan ne asiat, että mitkä voisi olla olennaisia, mistä voisi niin kuin pystyä erottamaan semmoisen keskustelun, joka oikeasti resonoi, niin se on aika olennaista. Et tässä ehkä niin kuin Sitran puheenvuoroon viitaen, niin tämä niin kuin hiljaisten signaalien tunnistaminen niin on aika olennainen puoli. Ja ehkä siis just jotenkin voisi sanoa, että kaiken kaikkiaan tässä vastuullisuusajattelussa, niin me ollaan nyt niin kuin semmoisessa tilanteessa, että jotenkin kaikki merkit näyttää, että tämä on ihan kohta, tämä on iso. Ja ihan hyvin, hyvin todennäköistä on, että ihan kohta se alkaa oikeasti näkymään niissä päätöksissä myös niin kuin sillä tavalla, kuin mitä tutkimuksessa ihmiset vastaa, että aina ostan kyllä vastuulliselta tuottajalta, vaikka ei sitä tällä hetkellä vielä tai myyntipuoli todistakaan. Ja ehkä se on myös semmoinen, mikä minusta niin kuin yritysaktivismiin liittyen pitää aina muistaa se, että oikeastaan todella pienet yritykset ainoastaan voi olla valmiita siinä vaiheessa, kun ne tulee ulos. Ja jos yritys jää odottamaan sitä, että kaikki prosessit on viimeisen päälle varmuudella kestäviä, niin se lanseeraus jää tosi pitkälle jonnekin tulevaisuuteen. Et se on niinku ehkä se suunta ja se niinku sitoutuminen siihen, että ollaan oikeasti se niinku, tehdään töitä sen tavoitteen eteen, niin se on olennaisempi. Ja sitten se, että pitää olla niinku rehellinen ja avoin siitä, että se ollaan matkalla. Et ne on ehkä sellaisia vinkkejä, joita mä antaisin brändeille. Ja Se on tietenkin just se, että voidaan rakentaa sellaisia kampiksia, jotka on niin kuin näyttää jotenkin hyvältä, mutta sit jos ei niillä niin kuin oikeasti ole vaikutusta siihen asiaan, jos ei sillä ole mitään merkitystä ja mitään vaikutusta siihen vaikka ilmastonmuutokseen, niin jos siitä teemasta ollaan tekemässä, niin se, että vaikka siitä saa niin kuin nätin kampanjan, niin se ei kovin kauaa elä. Eli oikeastaan niin kuin sitoutuminen isoihin tavoitteisiin ja se tavoitteellinen työ on aika olennaista tässä näin. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin todettiin, niin kysehän ei ole siitä, että puhutaan pelkästään yrityksen sisällä olevista asioista, vaan paljon, paljon isommasta kuviosta. Mutta ehkä tässä nyt niin kuin, ei meillä niin kuin valtavan paljon niitä esimerkkejä ole semmoista yrityksistä, jotka täällä on tehnyt niin kuin mitään semmoisia merirosvojen aatteiden löytämisen kaltaisia rikastumisideoita, mutta rikastumisen niin kuin tarinoita, mutta kyllä meillä niin kuin hyviä esimerkkejä on Suomesta ja toisaalta sitten niin kuin otetaan vaikka joku Oatly on niin kuin hyvä esimerkki siitä, että kuinka on niin kuin reippaalla tuollaisella niin aktivistityyppisellä viestinnällä niin on pystytty kasvattamaan omaa markkinaosuutta aivan todella paljon. Ja no Tesla on niin kuin kiinnostavaa, ettei hän vielä mitenkään niin kuin jättimäisiä tuloja ole tehnyt, mutta että tilanne, että autofirma pystyy myymään kaikki tuotteensa, niin se on jo aika hyvä. Ja sitten niin pienempiä menestyjiä toki on useita. Mutta ehkä tähän loppuun, ennen kuin mennään seuraavaan erätauko-osioon, niin tämmöisen ehkä kiteytyksenä, että et vastuullisuus, niin kuin Tapio tuossa aikaisemmin nosti, että ei ehkä ole enää varaa olla tekemättä asioita, niin et se on ehkä, niin kuin voidaan sanoa, että se on elojäämisen edellytys yrityksille, mutta samaan aikaan, niin varsinkin jos lähdetään ajoissa liikkeelle, lähdetään reippaasti ottamaan siitä niin kuin markkinajohtajan asemaa tulevalla markkinalla, joka on vasta muodostumassa, niin se voi olla tosi komea kasvun lähde. Ja kilpailu, että siitä tulee silloin, kun asiakkaat tai kohderyhmä oikeasti siitä jotain kuulee ja pystyy ymmärtämään, että mistä siinä on kysymys
ja että se on oikeasti siinä määrin niin kuin strategista tekemistä, että se ei ole vain joku semmoinen kiillotusasia. Ja yritysaktivismi on tässä yksi tehokas tapa rakentaa sitä edelläkävijyyttä, ja totta kai edelläkävijyys on käytännössä aina mielikuva, ja niin kuin siitä loppujen lopuksi kuitenkin on kysymys. Eihän me oikeasti tiedetä, meillä ei ole sellaisia mittareita, joissa me niin kuin voidaan varmaksi sanoa, että joku toinen on niin kuin oikeasti kaikessa parempi kuin muut, ja ikään kuin, että se niin kuin riittäisi tai että asiakkaat olisivat kiinnostuneet siitä. Mutta ehkä jätän tässä kohtaa tähän näin ja annan lavan Sinille sitten taas. Kiitos.